Lähtö hyväksytään johtoon avaa vauhdilla 3 Jean Rax ottaa kärkipaikan 2 Mitsändi johtavan taakse ja toisella tulee 6 Ottomani. Sitten 4 Pamino, 5 Market Leader, 7 Quick Mambo. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja 5-vuotiaiden Euroopan mestaruudessa pitää johtopaikkaa 3 Jean Rax, Noralf Pallin johtavana takana 2 Mitsändi, sitten toista rataa 6 Ottoman ilman vetoapua. Perässään 4 Pamino, sisällä seuraavana 4 Pamino on sisällä kolmantena, sen ulkopuolella 5 Market Leader, sitten 7 Quick Mambo. Avauspuolikas täyttyy ja se mennään aikaan 17.0. 17 avaus ja 3 Jean Rax vetää joukkoa ulkopuolellaan 6 Ottomani. Johtavan takana tekee taivalta 2 Mitsändi, rinnallaan 5 Market Leader. 4 Pamino on sisällä kolmantena takanaan 7 Quick Mambo. Ollaan takakaarteessa ja on 1300 metriä matkaa maaliin, kun 3 Jean Rax on kärkipaikan ulkopuolellaan 6 Ottomani. Johtavan takana 2 Mitsändi, rinnallaan 5 Market Leader. Seuraavina tulevat 4 Pamino ja 7 Quick Mambo. Ollaan etusuoralla ja 1000 metriä on täyttymässä, kun 3 Jean Rax on kärkipaikalla. Kierros mennään 16.5. Puolittain ulkopuolellaan 6 Ottomani, sitten 2 Mitsändi, 5 Market Leader, 4 Pamino, 7 Quick Mambo. Etukaarteessa on runsaat 8,5 metriä matkaa maaliin 5-vuotiaiden Euroopan mestaruudessa 1992 ja 3 Jean Rax, Noralf Pallin pitää kärkipaikkaa. Johtavan ulkopuolella 6 Ottomani, Kari Rosimo, johtavan takana 2 Mitsändi, Peter Lindroos, toisessa ulkona 5 Market Leader, Leif Vitasp. Seuraavina 4 Pamino, Gerhard Steinhaus, 7 Quick Mambo, Matti Soronen. Ja kolmas 500 metriä juoksussa mennään 14.0. Viimeinen puolikas käynnistyy ja 3 Jean Rax on kärkipaikalla. 3 Jean Rax puolittain ulkopuolellaan 6 Ottomani, johtavan takana 2 Mitsändi, sitten toisella 5 Market Leader, seuraavina 4 Pamino ja väliä 7 Quick Mambo. Loppukaarteessa on 300 metriä matkaa maalia, 3 Jean Rax yrittää irti muista. 2 Mitsändi seuraa lähinnä, sitten 6 Ottomani ja kolmannen noussut 5 Market Leader. Loppusuoralla on 200 metriä matkaa maalia, 3 Jean Rax on viemässä voittoa Norjaan. Noralf Pallin vailla uhkaaja. 3 Jean Rax, Noralf Pallin vailla uhkaaja, sitten 2 Mitsändi, 4 Pamino kamppailussa kakkossijasta. Maalissa ensimmäisenä 3 Jean Rax. Johtaja Assar Engblom, Norjan keskusjärjestön puheenjohtaja Arne P. Kynningsred, Ranskan keskusjärjestön puheenjohtaja Dominique de Belaik ja UET:n pääsihteeri Jacques Chartier sekä Tampereen Ravirata-osakeyhtiön hallituksen jäsen Seppo Toikkonen, Suomen Hippoksen hallituksen varapuheenjohtaja Markku Pihkala sekä Pohjois-Hämeen Hippoksen säätiön edustaja Heikki Teivaala. Noralf Pallin, det såg mycket lätt ut. Var hästen Jean Rax bättre än väntat idag? Nej, han var som väntat. Bara det att vi fick köra väldigt pent den mittre rundorna. Ei tämä mikään yllätys ollut, kun saimme tuossa rauhassa keulassa ajaa. Allt gick idag så som planerat. Ja, vi hoppade ju på att få tät, men vi var ju förberedda på lite kamp för att börja med och det gick bättre än det vi hade trott då. Så vi fick täten för så vitt enkelt. Tuo johtopaikan kun saimme, niin siinä sitten tänään kaikki ratkesi. Hurdana framtidsplaner du har för Jean Rax? Ja, vi ska köra ett lopp i Oslo, Norge nu då, och så möjligen en tur till Tyskland om en månad. Hevosen tulevaisuuden suunnitelmiin kuuluu seuraavaksi kilpailu Oslossa ja sen jälkeen se kilpailee todennäköisimmin Saksassa. Vi gratulerar hjärtligt Jean Rax, Noralf Pallin, Norge. Tusen tack.